Me mennään pelaa padeliin. Joo, noin pojat pyys mua pelaa padelia. Mä en kyllä halua sun jengissä, mä haluan olla sua vastaan, että mä voin näyttää sulle. Musta tuntuu, että Joni jättää alomujoukkueessa tässä lajissa. Tää on mun pelejä. Mikä ei oo sun laji, jos nyt ollaan rehellisiä? Jääkiekko. Ah, et sä niinku, et on sellainen kuitenkin. On sellainen, mikä ei oo mun laji. Jääkiekko, niin luistimet ja luistimet ja meikä ei tehty yhtään. Mulla ei oo mitään sellaista lajia. Mulla ei oo mitään sellaista lajia. Padeli alkoi tosiaan tosi normaalisti, mutta meillä on kaveriporukasta tapana, että jokainen peli muuttuu tosi kilpailuhenkiseksi. Sitten mentiin töihin vähän leipomaan, vaikka itse sanonkin näyttää aika hyvältä. Mä haastan jokaisen teistä leivontakisaa. Voi tulla yrittää. Mitä toi meinaa? Meinaa japaniksi rakkautta. Tietää. Moro YouTube, täällä on Soronao Boys. Kaikki mitä Soronaossa on niinku meistä kahdesta lähtöisin. Et nää Nikke ja Joni, ne on aika epäoriginaaleja. Me lähdemme katsomaan jalkapallopeliä. Come on! Come on! Ei mitään tietoa joukkueesta, eikä mitään, että missä se peli on. Niin jos sä katsot tota kuvaa, niin tää näyttää jotenkin tosi väärältä. Helvetin mä oon kesken. Peli oli tosiaan KTP vastaan Haka. Tässä oli kovat panokset, sillä häviäjä putos pois Veikkausliigasta. KTP vei tän matsin 2-1. Joo, älkää kysykö. En mäkään tiedä mitä tuolla tapahtuu. Matsi meni hyvin, KTP voitti. Ihan hyvä, hienoja maaleja tuli. Nyt me ollaan matkaa Porvooseen ja mulla on vähän maissinaksua. Just näin, ja täällä meidän miettii, että mihin mä sijoitan mun seuraavat rahat. Otetaan täältä keleitä. Ai on kyllä aura veloista ton jälkeen. My vlogi. Meillä on 4-vuotias päivä. Eiku, vuotispäivä. 4 vuotta päivä. 4 vuotta päivä. Me mennään juhlistamaan sitä ravintolaan. Syömään. Tässä ravintolassa sai rajattomasti lihaa. Mä oon jäätävä lihan-ystävä, joten mä nautin ihan täysillä. Se oli varmaan 2 kiloa lihaa. Thank you so much. Enjoy. Ruokaa tuli koko ajan lisää pöytää, ja ennäkin näitä tykkäävät. Thank you so much. Thank you. Thank you. Tuli vessaan ja onneksi täällä on tällaisia. Ai että. Me syötiin, ruoka oli tosi hyvää. Nyt me molemmat ollaan 15 kiloa lihavempia. Eikä olla. Sä oot. Nyt lähdetään hakemaan Niksupiski Espoosta. Se oli Ice Skates jossain haasteessa, missä voi voittaa 10 tonnin. En kerro tai en tiedä, että pääskö jatkoon. Ice Skate 100 000 tilaispessuvideolla mä olin. Tein hulluja juttuja. Tappelin yhtä äijää joku kehtaskin ampui mua hedariin. Mä olin numero 37. Mut joo, mä olin Ice Skate 6. Menkää kattoo se video. 100K spesiaali. Loppuilta kului sitten biliksen parissa. Enna sanoi, että me oltais eksyksissä. Mun mielestä ei olla. Mä seuraan vaan polkua. Sanotaan Hattivatilta. Kiitos kun katsot videon, tykkää videosta ja tilaa kanava ja se on Soronao ja seuraa vaan.